Autotallin päivitystä pikkusen tuossa. Tässä kun muutettiin, niin oli melko nähöstystunne. Täynnä romua. Siinä oli vielä edellisenkin asukkaan romut. Ja omat isosta talosta pienempään. Niin. Kyllähän siinä hommaa riitti tuossa autotallissa. Sitä on nyt vuosien aikana pikkusen lisännyt hyllyä ja vähän järkevämmäksi tehnyt mutta kyllä sillä nyt jotain pystyy tekemään. Autohan sinne ei mahu, mutta kaikkia projekteja kyllä. Mä muuten tein tämän pöydän. Se nyt on väliaikainen ratkaisu. Mutta joo, semmonen. Joo, olisikohan pikku autotalli päivitys. Tää pari kaappia tänne tuo. Niin. Katsotaan vain. Tännehän ne oli ehtinyt nakata nämä kaapit. Voi perse. No. Ei se autakko ottaa täältä jempiä. Hyvän näköisiä kaappeja. Eikä tämmösiä kannata roskia. Täällä on pääkytkimet ja kaikkia ohojaimet. No tästä puuttuu nyt nuo takalevyt, mutta ne on tuolla jimmassa onneksi. Tuolla noin, mutta joo, siinä on hyvän näköiset kaapit. Tuo nyt pitää vaihtaa, kun ne ehti hajottaa tuo. No, lyö joku pleksi tuo. Joo, on kyllä. Nämä vaan otetaan irti nuo turhanpäiväiset systeemit tuolta. Tehdään hylly. Joo. Mä en tiedä miten mä saan vaan kotona sitten siirrettyä tätä kaappia. Tämä on melko painava, vaikka täällä ei oo mitään nyt sisälläkään. Kaikissa on taustalevyt paikallaan. Joo, tää on päässyt pikkusen räjähtää. Siellä on hirveänä ledivalua ja ne pitäisi asentaa kattoon ja kaikki tämä romu täältä saa jotenkin järkevästi. On siinä tavaraa. Nuo sais pois tuolta. No niin, pikku päivitystä. Siinä olisi nuo pöydät jo vähän on vielä romua missä sattuu, mutta se siihen aika hyvin. Mutta ei tässä taida paljon tässä penkissä pystyä vääntelemään. Pistää vielä tuohon seinälle semmonen lokeerikko tuolta. Tuohon varmaan hyvä se ja hoetetaan romun määrä. Sitten kaapit tuonne ja ne pitäisi kaikki nuo loput romut mahtua niihin kaappeihin. Joo. Pojalle vähän ylimääräisiä työkaluja. Pääsee niillä alakuun. Ei näitä kiintolenkkejä ei pysty antamaan joko 3 kappaletta ja no tuolla on vähän enemmän, mutta ne on aina hukassa. Mitä tarvii? On se melko homma saattanut sisään, en tiedä mahtuu. Joo, on se tiukka on tuolta ottaa tuohon
auton tolppaakin. Oi voi. Ja täältä on jo tuolla katolla. Joo, siellähän se on sisällä, mutta on se niin painava ja kaikki nämä rauhatkin vielä paikalla, että se on pakko purkaa, että saadaan tuonne seinään. Se just mahtuu. Joo. On liian kyllä iso. No, ei se auta, kun se on nyt siellä, niin se on siellä. No niin, sehän on sisällä ja en tiedä, saisiko sen purettua ossiin. Mutta nämä ovetkin painaa jo monta kilua, satana. Joo. En tiedä, pakko se ottaa noita turhia romuja tuolta vielä sisältä pois. Ja varsinkin nuo nostopolakin, nehän painaa jo vaikka kuinka paljon. Otetaanpa ovet irti ja katsotaan, saanko me edes liikkumaan tätä. Joo. Tuolla lailla. Pitääkö ottaa sillä tuolta menee alta. Että se vettäisi vähän tuosta seinästä pois. Koitetaan tällaisella. Se painaa vieläkin vaikka kuin vituusti. Eihän se ollutko nostaa pystyyn. Tiedän, että osa tekee siivousta. Se on nyt sellainen tilanne, että mä istun tässä puolen tunnin sisällä. Oi vittu. Toistun tästä vasemmalle ja mulla alkaa loma. Siinä olisi nyt tämä yhden puolen hyllykkö valaamina. Kyllä me ruvetaan laittelemaan vähän noita romuja sinne ja sitten vielä ovet ehkä tänne ja nuo yläosat tuonne paikalle, mutta sittenhän ne jää taas seuraavan kertaan. Joo. No siinähän se nyt olisi vähän niinkö romuahan se nyt on täynnä, mutta ja tuokin on tuossa ylimääräisenä. Tää vähän siistiä tuota nurkkaa ja laittaa tuo varmaan sinne, mutta siinä ne ois. Nämähän nyt on vielä ilman niitä hyllyjä. Aivan täynnä romuja. Ja tämä on sama homma. Pihalaatikoita satanaa kattoon asti. Ne on kaikki projekteja. Tosta puuttuu vielä se luukku. Eikö tämä oikeas väärään suuntaan? Joo. Täällä on kans projekteja, johtoja, kaikkia täällä. Täällä on sitten näitä spray-vehkeitä. Kaikki tämmöiset. Joo. Saa nähdä milloin tämä saa tehtyä loppuun. Nyt pitäis nuo satanan romut tuolta pihalta. Pitäisköhän näistäkin pikkuhiljaa ja ruveta luopuu enimmästä. Joo. No niin, nyt rupeaa sulle autotallies jonkunlaisessa kunnossa, että täällä voi jotain tehdä. Vaikka pienihän tämä onko mikään. Mutta romua on kertynyt. Raakalla käellä lähti nyt roskiin, mutta sitten varmasti tarviiko tarvinnut. Mutta joo, nyt ne rupeaa olemaan vähän järjestyksessä. Siinä on tuo työkalunurkkaus. Yksi tyhjä pakki oli. Jäi. Mutta ne nyt on vähän vielä sekaisin. Mutta löytääpähän ainakin itse. Siinä on noita sähköpotkulautoja. Kaikki toimii. Tuossa olisi vähän laitettavaa tuossa closea ja sitten tuo rakepyörä. Siitäkin on video netissä. Se pitää laittaa kuntoon, maalata ja kaikkea. Tehdään kunnollinen akkukotelot sun muut. Sitten tuo flikkeri tuolla. Mä tein siihen se pultti, tai siis mutterin tuonne tankoon, että se pysyy varmasti kiinni. Runkoa joutui vahvistaa, mutta siitäkin on video. Sitten tietenkin on pyörä ja Potsun mobedia tuolla ja renkaita, turhia nuisakin paljon. Sitten on tämä kaappi, mikä tuolla väänneltiin menemään. Se on hyvä, mä en nyt sitä sisältöä niin sen enempää näytä. Siellä on maalit, kaikki
Mitähän tuolla oli? Tuolla oli kaikkia akkuja ja kaikkia. Tuolla oli projekteja, ne on lihalaatikoita täynnä. Tuolla oli ketjuja, imureita, mitä siellä oli. Sitten tässä on vähän niinku tuo sähkönurkkaus, mutta tuo pitää vielä keksiä joku, kun tuo peltipöytä, niin vähän huono tehdä mitään sähkösysteemejä. Joo, siinähän se rupeaa olemaan. Vettä sattaa. Joo, 200 metriä ledinauhaa. Ei oo muuntajaa ja ne on rikki aina väliltä, niin roskiin. Pikkusen tuli tämmöstä rautarumua ja pien elektroniikkaa. Alumiinia on melko paljon, mutta ja kuparia ei jaksa eritellä ja tuolla on alumiiniputkia ja vähän sähköpotkulla on runkoja. Ei muuta kuin roskin kaikki. Nekin on alumiini. Tällä me pärjätään. Projekteja on tosiaan. Tuolla päällä on yksi. Tuolla on. Sitten tuolla kaapissa aika monta projektia. Mutta niistä sitten videota jossain vaiheessa. Talvella tämä on tosi kylmä tämä autotalli. No LED-valotkin laittoi vaan tuonne roikkumaan, niin nyt näkee kumminkin. No toiset LEDit jotakin poistua. Mutta nyt tässä näkee. Vähän paremmin laittaa vaan kiinni ja tämmöstä. Ei muuta kuin katsellaanpa ensi kerralla.